Aivan taas kaikille tervetuloa kerran takaisin Splatoon 3 pariin. Nyt mulla vihdoinkin on mun dualet. Mun duaalipistoolipojat, jotka tarkoittaa sitä, että mä voin tehdä hirveän hienoja väistöjä. Niinku tällaisia, jos mä niin toi on niinku se. Mä muistan Splatoon 2 silloin, kun mä sain dualit. Niin mä olin silleen, eli this is my jam. Ja mulla ei vielä oikeastaan, mulla ei mitään niinku asusteita eikä mikään, koska mä oon skrubi vielä. Ja nyt on kai vaihtunut nää kentät nyt tässä, joo. Ink the monster of the win. Joo, let's go! Ei ole enää player, vaan nyt on ihan logoukku maisemissa. Siellä on vähän rollereja, siellä on vähän... Toi bovi vaikuttaa aika mielenkiintoiselle. Mä en tiedä oikein niinku ahistuks mä ajatuksesta vai jotain, mutta niinku tota... Niinku tosta, mutta... Niinku... Katotaan. Mä en oo... Toi, onks toi uusi ase, toi bovi? Mä en mulle mitään hajua. Mistä täällä on vihollisia edes? No, siellä. Okei, ne tulee sieltä. Gotcha, okei. Okay. Okei, ottakaa ihan rauhassa. Oh, no mä heitin se siihen, mutta ei ollut tarkoitus siihen heittää. Mis meidän kaikki tyypit on? Okei, sit taistelit täällä. Okei, mä menen tänne. Mä haluun ton superi. Toi superi on superkiva. Tästä tulee vielä se Super Mario tota se. Tai Marion. Mario, Super Mario se alkuperäinen tota juttu. You know se niinku hammeri. Oh god! Häh? Okei. Mä menen auttaa mun kaveri. Oh god, se tulee sieltä ylhäältä. Vai tuleeko sittenkö? Nää et osunu. Lällä lieru. Mä ootan, että se tulee tänne. I'm waiting. Lällä. Really? Ei kukaan tule tänne? Okei, mä tuun sit sinne. Okei. Ei tolle maahan mitään. Ja mulla ei ollut mun... mulla ei ollut mun grab-tankki. Mä en edes tajunnu. Mä unohan ton mun superi kyllä joka saakelin kerta. Mä veikkaan, me ollaan aika pahasti häviöllä. Jotenkin mua epäilyttäisi. Hirveen häirittäväks on kukaan tuolla ylhäällä. Menes tohon, joo. Oh god! Se tuli. Mitä pitää noi on? What are those? Tuo! Onks toi se bovi? Kamala mikä homma, okei. Okay. Mä pysyn täällä. Ai. En saanut tahan kyllä yhtään mitään. Splooshomatic. Mikä on Splooshomatic? En tiedä oikein kumpi on voitolla meistä. Mutta tota, ehkä mun pitäisi koittaa katsoa nyt, jos täällä jossain randomi paikassa on just jotain. Just täällä, niinku Iridasa tekee just oikein. No ehkä meillä on aika hyvä meininki tällä hetkellä. Ugan! Joo, toi bovi on aika pelottava, kun se pystyy noin kaukaa ampuun. Toi on tosi pelottava. Okei, se on siellä. Mä oon kyllä tehnyt tätä mun väistöä koko ajan. Onneksi siinä oli kaverit vieressä. Mutta mä en ole kyllä saanut yhtään mitään aikaiseksi vittiä. Tässä tota systeemissä. Joo, mä en oikein saanut tosta tappelussa yhtään mitään. Mä oon käyttää mun väistöä, mun tuttua väistöä. Ei mä mulla kyllä oikeastaan mitään tilanteita ollut oikein niinku käyttää. Mä vinkään me voitettiin. Hell yeah boys! Me teetin se. Mä olin number 1 popular target. Se on aina kiva olla vitja suosittu vitja maalitaulu. Kaikki on silleen, että kattokaa tota vitu logoukkoa. Kattokaa nyt tota vitu idioottia. Kattokaa, kun se koittaa vaan olla joku. Eli jää, nyt mä saan niinku tota viina, mä saan asusteita. Sure, let's go. Niin tota, ne vaan kattoo silleen, että kattokaa tota idioottia. Vitja, ei tää pysty mihinkään. Niin. Ajatuksena vaan niinku huvittavaa silleen, että tästä tulee edelleenkin, tästä tulee ylä- ja ala-aste mieleen, kun mua koulu kiusatti. Mä olin aina se jotain tota, aina se jotain kiusatti ja me on aina se kohteena. Tulee traumoja mieleen, mutta sen takia Platoonia pelataan. This is funny. Ei sentään. Näyttääkö siltä, että mä olisin päässyt yli siitä? En. Sama kenttä taas, okei? Okay?
Scorch Gorge. Okei. Toi Bovi vähän tuntuu silleen, että se on kiva, että sillä pystyy hirveän kauas ampua. Mut samalla saat silleen niinku, että... Niinku tota, että... Onko se kuinka tarkka? Mä veikkaan, sniperi on tarkempi kuin toi Bovi. Aha, tuolla joku hyppäsi näköjään alasta jotain. Niin musta tuntuu, että se on vähän niinku silleen tota... Mutta Bovi saattaa vähän vaikuttaa mielenkiintoiselle, että sä voit niinku aina snipuuttaa kauempaa kuin snipulla. Mut samalla se on vähän tuolla... Oh God! Vittu, toi on paha, toi splatsi tossa. Miten menee muuten niin kauas? Vittu, mä koitin väistää tohon, mut se saa osuttua mun. Koitin tehdä väistöhyökkäyksen, mutta ei onnistunut, koska mä hyppäsin suoraan sen päälle. Toisin sanoen. Hetkinen, mitä tossa tapahtuu? Mitä mun... Ihan kun mun Joy-Conit ois vittu vetänyt silleen taas omiaan vähän. Rili. Au. Saa mut sieltä. Okei, Ota siinä. Oh, mä näen sut. I saw you. Gotcha. Gotcha, bitch. Keltainen vaan pois. Se tulee sieltä. Nyt oli vähän tiukkaa menikö. Mä vaan rupean heittämään ja näin. Ehkä meillä on aika hyvä meininki tällä hetkellä. Huono puolinen dualeissa on, että ne syö kyllä inkkiä ihan täysin. Yeah! Woo! Grabi voimaa! Hyvä! God. Oh God! Ohoho! Se olikin noin laaja. Mä luulin, että mä olin sen rinkulan ulkopuolella. Shit! Fucking shit! Come on, pojat. Nyt viholliset on tosissaan... Viholliset on dangerisilla. Nyt ei todellakaan enää... Nyt ei ruveta häviämään. Ei. Nyt vaan täytetään niin paljon 20 sekuntia aika. Se on suoja. Fuck. Sieltä takaa tuli kaikki kaksi lisää. Miten toi shield on kyllä nihkeä? Ei mitään, meillä on edelleenkin meillä on vittiä helvetin hyvä meininki tällä hetkellä. Meillä on tosta vähän se yllätys vasta. Ehkä sain 0,1% lisää tosta pikku läntistä. Ne kyllä lopussa aika paljon otti meitä vastaan, mutta me oltiin aika syvällä tuolla heidän puolellaan. Niin ne sai ton keskialueen hyvin hoidettua, mutta me saatiin tuota takaa aika hyvin. Mä olin jälleen kerran popular target. Kaikki haluaa musta peace. Peace of me. Kaikki haluaa vittu minusta vähän palasta. Ei sillä lailla. Mä arvostan, että mä oon niinku... herkkupeppuja tälle, mutta... Come on. Se meni kyllä hyvä. Se oli kiva matsi. Mä alan taas tuntemaan sitä hyvää niinku fiilistä tästä niinku näistä dualeista. Mä oon sille, yeah boy! These are funny. Sitten kun sä oot niinku oot just kaksin tai jos sä voit tehdä ton väistöjutun. Ja tälle. Niin se niinku antaa semmosen vähän niinku... nopeatempoisemman fiiliksen tästä. Niinku muista, että kai tää Squidikin homma niinku antaa semmosen nopean fiiliksen tosta. Pitäisikö tälle ruveta liikkuu jatkossa? Saavit joku kohtauksen kohta, kun katsoo, että tulee huono olo. Come on, seuraava matsi. Come on. There we go. Let's go. Pidetään hauskaa. Se on nyt hyvä, kun mulla on tosissaan nyt tota... mä niin kun nyt Splatoonia haluan, että haluan keskittyä tähän enemmän, kun silloin kun mulla on vapaa aika, niin pelata vaan muutama matsia tälleen. Mut sitten mä niin kun on toinenkin peli, mitä mä nyt on tota... tehnyt, niin kun, tai niin kun pelaillut paljon, niin nyt on Destiny 2. Destiny 2 on taas pitkästä aikaa ruvennut taas enemmän pelaamaan. Mä oon silleen, että mä kaipasin jonkun niin kun vaan semmosen niin kun downtime-pelin. Ja mä pystyn... Okei.
Okei. Okay. Joo, ei vitti, kun ei riittänyt inkki, niin se oli siinä. Couldn't down the shit. Ja taas plus totta kai 2-1, niin se oli vähän nihkeä. Vedetään täältä nyt tää base kumminkin ainakin. Oho! No sehän lähti sieltä. Toive täyttää tosta ton. Joo, mä näen, että sä oot siellä ylhäällä. Oh! Oh god! Okei. Ne alkaa tulla vähän... Mitä vittiä tossa mun... Oh god! Mä pääs menen täältä. Musta tuntuu mun Joy-Conit välillä lakkaa toimimasta niinku. Se välillä tuntuu, että se niinku vetää ihan omia jotain. Ugaa, nyt oli vittu! Ei, mä putosin tosta pikku lipistä alas vittu. Vittu, meillä menee nyt ihan super huonosti kyllä nyt. Nyt on kyllä huono tilanne meillä. Niillä on tosi vihalussa tää keskialue. Plus ne on tuolla ylhäällä koko ajan, joka ei oo kiva juttu. Hyvä tyyppi. Vitti kun loppuu taas tämä inkki loppuu ihan koko ajan. Come on, jokainen. Okei. Uuka! Pitäis vaan muistaa, että tää on väistöliike. Okei, mä näin sut. Mulla ei taas low inkki, mä... Vitti mä sain Nintendo Chopperista vittu turpaani. Hei. Elää nyt, tulet sinne. Taas on low ink, vittu. Nyt ei ole niin huono tilanne. Vittu, toi on kyllä rasittavaa. Mä menin tielle! Mä epäröin itseäni! Vittu, mä olin... Ei, vittu, me ollaan kyllä niin... Nyt vittu menee niin huonosti. Meidän pitää se keskittyä jonnekin muuallekin kuin tuohon yhteen alueeseen. Eikä onko se niin kuin mennä tänne suuntaan. Eikä vaan parempi, ettei käyttäisi vaan noita... Ai jumalauta, kun ne tulee tuolta tehokkaasti. Joo, nyt ollaan kyllä we are pretty shit tällä hetkellä. Nyt on vaan pakko päästä nopeasti jonnekin. Mennään vaan kaikkien ohi. Ei vittu, tuo oli kyllä. Nyt otettiin niin pahasti kyllä leukaan, ettei mitään järkeä. Ohoho, kun sattuu! Sattui kyllä aika pahasti. Nyt oli kyllä hirveen huono tilanne. Hyvä tyypit, te teitte tosi hyvin. Hyvä King DJ, hyvä Genius, hyvä Nicky Biggie. Nicky Biggie! Mä tiedän, miksi mulla tulee tommonen mieleen tosta, mutta tulee vaan. Okei, mä olin hirveen Splat Assisteri. Ja Ink Consumer, joo, inkkiä kyllä nää dualit. Dualien on just se huono puoli, että pitää koittaa niinku tota... Pitää koittaa saada vähän niinku tota enemmän, niinku vähemmän koittaa tälle ampuu ja sitten enemmän käydä squidimodissa, niinku tehdä tommosen tosi nopee. Ehkä mun pitäisi myös vähemmän käyttää noita granaatteja, koska musta tuntuu, että mulla siihen menee nyt se ongelma. Että dualit ja granaatit ei oikein toimi yhteen, koska niinku, kun jos heität tän, niin sulla on ihan hemmetin vähän niinku inkkiä sen jälkeen, sit sä et voi oikein tehdä mitään. Niin ehkä mä keskityn vähemmän granaatteihin ja enemmän ammuskeluun. Hei, meillä on Nicky Biggie! Nicky Biggie! Ja Miguel ja Flip Flop! Let's go! Alright, here we go! Mikä vittu toi on? Se on bläp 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 bläp! Kuuluu vaan tommonen bläp bläp bläp! Joo, kyllä mä veikkaan, että vähemmän käyttää nyt näitä granaatteja, niin se voisi olla helpompi idea tässä loppupeleissä. Koska niinku hirveen kauan menee tossa, että jos mä niinku haluan tota... Ylipäätänsä niinku saada sit lisää takaisin, niin siinä menee niin naurtuvan pitkään kyllä tossa. Okei, okay, oh god! I'm out, bitch. Sillä oli... Hyvä. Nyt sain tilaa tänne.
Oh god, oh god! Me räjähdettiin toisemme! Fucking GGJ! Vai oliko se toi, joka oli tossa... Ah, niin silloin toi... Ilman kun se oli niin kauas ampu toi, silloin se toi se minikani-tyylinen. Mut se on vaan just sen takia huono, kun se joudut niinku... Edes keskittyä siihen, että sä niinku lataat sen tolle. Oh god! Toi on kyllä äärimmäisen huono tässä tilanteessa. Ai, sieltä takaa tuli taas, vittu. Joo, me ollaan kyllä, vittu, meillä menee kyllä taas huonosti. We're doing so bad. Het, halo? Mun, näettekö? Mä sanoin mun Joy-Conissa jotain vikaa. Mun ampuminen ei toimi. What? What? Ja mun niinku, mun toinen Joy-Coni vaan kuoli. Näettekö? Mun Joy-Coni vaan kuoli. Halo? Herätys Joy-Coni. Mä laitan sut tohon hetkeks. Ja sit mä otan sut pois. Okay. Ei! Ei se katkaista nauhoituksen! Fucking shit! Oh no. Oh no. Ja mun toinen Joy-Con ei halua nyt yhdistyä ollenkaan. Näettekö? Se vaan välkyt tota vihreätä valoa. Mitä täällä tapahtuu? Oh my fucking god. Eikä! Mitä mä oisin ollut taistella? Ei vaan niinku... Ei tapa oo mitään. Sori kaverit, mä yritin parhaani. Mut mun teknologia petti mut. Mitä helvettiä tässä niinku Joy-Conista paatu? Nyt se vaan välkyttää noi valot. What the fuck happened? What the fuck happened? Mitä tässä tapahtuu oikeesti? Okei, okay, kiva. No taitaa jättää tää jakso tähän. Mä veikkaan, mä vois painaa hyväksyttä tässä nyt näköjään napeissa. En pystykään, elikkä kiva. Mä voin laittaa tosta, mutta mä voin painaa niinku oh my fucking god. Okei, okay, jätetään tää jakso tähän. Tää oli tässä mun teinollinen petti, pahoittelut tästä. Hei, muistakaa, että se onkin kannan nähdä taas ensi kerralla. Se on, moi moi. Voi jumalauta.